Kato moro! Autovihteeltä Joose täällä. Tässä kattelin, meillä on tämmönen MDS Hurricane FR4H koaksaalikaiutin pari. Mä ajattelin tehdä sulle tästä tämmösen pikku esittelyn nyt. Mikä tää on ja mikä tää on miehiä niin sanotusti. Lähdetään boksista katselemaan mitä se sisältää. Levitetään tosta levälleen ja ei muuta kuin pokaa laatikosta pihalle. Näin. Tuolta kansi irti ja ensimmäisenä meillä pomppaa silmille Owners Manual tuttuun tapaan. Ja tästä heti kannestahan me nähdään tää FRH-sarja, että mitä tää sisältää. Meillä on 4-tuumaisia, 525, 5x7, 6 puokkia ja 6x9. Tämmösiä koaksaalikaiutin pareja löytyy meidän MDS-merkkisarjasta. Ja sivun kun aukaisee, niin siellä on asennusvinkkejä. Miten voit kaiuttimet asentaa, mihin laittaa. Ja no, ensimmäisellä sivulla on jakosuotimen kytkennät, mutta niihin ei tarvitse miettiä. Tässä lukeekin, että crossover and tweeter only on models FC4H, 5H ja 6H. Sitten viimeiseltä sivulta löytyy kaiuttimien speksejä tai mittoja, mitä noissa sarjassa nyt löytyy. Ja näin. Ei höpötellä niistä sen enempää. Lähdetään tuolta itse kaiuttimen kimppuun. Pussitettuna paketissa, niin kuin meillä joka tuote, ettei pääse pölylle sun muulle lialle alttiiksi. Kaiutin on paketissa metallisessa suojaritiilessä heti alkuun. Ja sieltä itse kaiutin. Siinä on 25 mm diskantti, sitten on polypropeeni kartiolla, kumisilla ripustuksilla, sitten on kevyt peltinen runko, maalattu noise killer maalilla, että se ei resonoi. Ja sitten siellä on jakosuorin diskantille, on todella pieni kokoinen, ei aiheuta minkäännäköisiä ongelmia asennukseen. Ja kaiutin itsessään taajuusvaste 55-25 000 Hz ja tehon kesto 40 wattia RMS ja 120 wattia piikki. Ja nämä on tosi herkkiä, 89 deppaa herkkyys ja soi tosi pienellä teholla jo, mankan perästä soi tosi hyvin. Ja esimerkkinä, jos vaikka haluat boomboxin rakentaa ja siihen pistät vaan vaikka littariakkuja sinne boxin sisälle ja jonkun yhden perusautomankan vaan, niin FRH-sarjan kaiuttimet on siihen älyttömän hyviä, koska nämä on tosiaan herkkiä kaiuttimia. Ja, no. Mitäs muuta meillä täällä lootasta löytyy? Meillähän on täällä asennustarvikkeet. Mustat kovat ruuvit ja sitten nämä metallitinksit, mitkä saat puristettua pahviin, että ruuvi puree sitten siihen kiinni. Tähän muutama teille tähän selittäisin. No, musta tuntuu, että katoppa. Sieltä löytyy metrilakua vielä. Siinä on tosiaan kaiuttimiin asennuspiuhat tai kaiutin piuhat. Tulee tänne hyvin yksinkertaisesti isompi liitin plussaan. Tonne saadaan mämminäpeillä vaan kiinni. Sitten on pienempi liiti. Tökätään miinukseen tonne. Ja se on siinä. Ja sitten täältä vaan toinen pää auton vakiojohtoihin kolvailla kiinni. Tai sitten mihin ikinä nyt tuleekaan. No. Se on semmonen FR4H 4 tuuman koaksaalikaiutipari. Tukko hake.